uutiset. Hyvää lauantai-iltapäivää. Kello on 20.35. Kanssanne on Teija Tervatähti. Tervetuloa tämän päivän uutisten pariin. Tänään vuorossa on viime vuoden Napakymppi-ohjelmaan osallistuneiden henkilöiden jälleen tapaaminen. Olemme lähettäneet yhden meidän toimittajista aikakoneella EKR-puolelle Jerusalemiin. Mutta ennen sitä palautamme mieleemme viime vuoden tähtihetket. Olkaa hyvä, katkelmia ohjelmasta Napakymppi. Minä olen Noa. Olen työstänyt tämmöistä vähän isompaa paattia tässä viime aikoina. On suunnitteilla semmonen startup-eläintarha. My name is Simpson. But you can call me anytime. Ajattelin, että on Arnold Classic 1045 EKR, mutta en mä taju mitään niinku lässyllää touhuu tää on. Oisitko sä halunnut esitellä itses? Pitkään, koska on ammattimies. Ei taukoi alati hies. Tjena. Meikä matadori on mä oon Jaakob. Mä oon tämmönen perusduunari. Mä tsennaan painaa hemobulilla hommia. Kulkee aina kanssani. Moikka, no mä oon Daavidi. Mä oon tämmönen lempeä ja tämmönen rento äijä. Minulla on rahaa, minulla on naisia ja ennen kaikkea viisautta ja naisia. Ja vapaa-ajalla mä tykkään käydä myös paistamassa karitsaa grillijuhlilla sekä kävelyllä vuorilla poikani Iisakin kanssa. Nyt kun muistimme on virkistynyt, annetaan seuraavaksi puheenvuoro toimittajallemme Venla Vikkelälle. Venla, ole hyvä. Kiitos Teija. Studiossa on mukana tällä kertaa Jaakob. Jaakob, sinulle ei tarttunut Napakympissä neitokainen mukaan, vaikka kova duunarimies oletkin. Miltä näyttää naisrintamalla tällä hetkellä? No veli, kyllähän sä tiedät, ei Bönaa löytynyt viime vuonna Napakympistä, mutta kyllä tässä on viime vuonna tehty 2 friidu edestä hommia, kyllä sä veli tiedät. Kiitos Jaakob. Ja seuraavaksi vuorossa on Simpson. Hei Simpson, viime kerrasta jäi mietityttämään, mitä hoitoainetta käytät hiuksiisi? Jäi mietityttämään. Eikö sä on nähnyt tätä Fledaa? Niin tää on ihan luomutavaraa, nimittäin herran luomaa. Kiitos Simpson. Pääsitkö loppujen lopuksi osallistumaan Arnold Classic vuosi 1045 EKR ja mitä muuten elämääsi kuuluu? Niin on se Arnoldi. No, mä menin, mä näin, mä voitin. Ja mitä muuten elämään kuuluu, niin no mitä sä luulet, nimittäin rauta nousee, hiki valuu ja voimaa. Kiitos Simpson. Ja mukana etäyhteyksissä on Noa, kuuluisa startup-eläintarhan perustaja. Noa, ohjelman aikana Paatti oli vielä suunnitteluvaiheessa. Miten Paatti-projektissa kävi? Terve. Tulin itse asiassa juuri tuosta oman pulssiseurani saunaillasta ja no, jätetään se sikseen. Puhutaan veneestä, josta tuli suurempi kuin itse osasin edes ajatella. Pituuttahan sille tuli 157 metriä, leveyttä 16 ja korkeutta 26 metriä. Siitä tuli massiivinen kokonaisuus. Nämä on tullut oikein selväksi jo ohjelman myötä. Kiitos Noa, mutta mihin käyttöön Paatti oikein meni? Saatuani paatin valmiiksi alkoi valtaisa myrsky, ja jostain syystä naapureita ei ole sen kummin näkynyt. Paljon kasvillisuutta on kyllä puhjennut kukkaan. Kiitos Goliat, kun suostuit haastattelutilanteeseen. Millainen on mielentilasi ollut viime aikoina? Mitäpä luulet? Rauhallinen! Kiitos Goliat. Uupumuksen merkit taitavat puskea esiin. Oletko ne?
Missä David? Studiossa on Paavali. Hei Paavali, mitä elämääsi napakympin jälkeen on kuulunut? No, napakympin jälkeen tutustuin ystävääni Siilakseen ja hänen kanssaan ollaan sitten käyty parissa vankiloissa, mutta siellähän aika on kulunut kuin siivillä Herraa ylistäen ja kiittäen. Joo, kiitos Paavali. Abraham ja Saara napakympistä toisensa löytäneet. Onkos niitä lapsia tullut kuin tähtiä taivaalla? No, ei pelkästään niin kuin tähtiä taivaalla, vaan myös niin kuin hiekajyviä maassa. Oi, mä oon niin onnellinen ja rakas. Sä tuoksutkin niin hyvälle. Otitko sä suihkuun? Ei kun mä jätin sen paikoilleen. Yhtä hulvattomat vitsit kuin aina aikaisemmin. Kiitos Abraham ja Saara. Kiitos. Kiitos! 2 ohjelmaan osallistunutta emme päässeet valitettavasti haastattelemaan. David on tällä hetkellä maanpaossa vallankaappauksen takia, mutta lähetti terveisiä, että muuten kuuluu hyvää ja rauha on sydämessä. Salomolle tuli kuningasvierailu ja tämän visiitin takia hän ei päässyt osallistumaan kuulumiskierrokseen. Tästä voimme kuitenkin päätellä, että menestyksekäs, siunattu elämä hänellä jatkuu. Tässä ohjelman osallistujien tämänhetkiset kuulumiset ja nyt takaisin studioon Teija. Kiitos Vilhelmiina. Tässä oli tämän päivän uutiset. Kanssanne on ollut Teija Mäkinen. Toivotamme puolestamme Löfökansalle oikein rauhallista ja siunattua Kristuksen syntymän juhlaa.